Eli stabilointi on yksi pohjavahvistusmenetelmä, millä me pyritään vahvistamaan maaperää semmoiseen muotoon, että sen päälle pystytään tuomaan vähän isompia kuormituksia ja niin, että se maa ei lähde painumaan holtittomasti tai sitten mahdollisesti murtumaan ja aiheuttamaan sitten rakenteelle jotain haittavaikutuksia. Tyypillisiä semmoisia hyviä stabilointikohteita on esimerkiksi teiden ja katujen, ratojen tai vesihuoltoalueiden pohjat. Et esimerkiksi parkkipaikka-alueet tai niin kuin tie- ja katualueet on semmoisia tyypillisiä hyviä stabilointikohteita. No, stabilointikokeilla me niin kuin etukäteen varmistetaan, että se maa lähtee vahvistumaan. Eli ensin kun se tulee meille laboratorioon, niin meidän pitää tutkia se, että mitä se savi on, eli mikä sen humuspitoisuus on, mikä sen vesipitoisuus on, mikä sen irtotiheys on, ja tehdään mahdollisesti jotain muitakin määrityskokeita, että me tiedetään, että mitkä voisi olla mahdollisesti sille sopivia sideaineyhdistelmiä. Ja sen jälkeen, kun me ollaan ne perusparametrit määritetty, niin me ihan kokeellisesti lähdetään miettimään erilaisia vaihtoehtoja sitten niille sideaineille. Ja tämän jälkeen sitten tehdään sekoitukset, laitetaan se sekoitus muotteihin, laitetaan muotit jääkaappiin ikääntymään, eli yritetään niin kuin matkia tavallaan niitä luonnollisia olosuhteita, mitä siellä maaperässä on, missä on ehkä noin +4 astetta, +10 asteen lämpötila. Ja sen jälkeen, kun ne on ollut siellä jääkaapissa ikääntymässä, niin me nostetaan ne niistä muoteista pois ja puristetaan ja määritetään puristuslujuus ja sitten ne muodonmuutosparametrit, jotta sitten geotekniset suunnittelijat, jotka lähtee sitten tekemään sitä varsinaista mitoitusta, niin he saa sitten ne laskentaparametrit siihen kohteen suunnitteluun.